Hei! Tällä videolla käymme läpi, kuinka lisäämme uuden palkansaajan NetVisor-palkan laskentaan. Uutta käyttäjää lähdetään lisäämään palkat-valikon kautta kohdasta uusi palkansaaja. Annetaan henkilön nimi. Ja lisätään henkilötunnus. Tämän jälkeen paina lisää valintaa. Kun olet painanut lisää valintaan, lähdetään täyttämään lisää henkilön tietoja. Jos sinulla ei ole henkilön osoitetietoja tiedossa, voit ohittaa kentät laittamalla siihen esimerkiksi viivan. Jos sinulla ei ole tiedossa työntekijän puhelinnumeroa, voit laittaa tähän kenttään 0 ja jatkaa täyttöä. Lisää tilinumero ja paina tabulaattoria. Tämän jälkeen järjestelmä muodostaa automaattisesti PIC-koodin. Seuraavaksi liitä henkilö palkkamalliin. Jos käytössä on ulkopuolinen työajanseurantajärjestelmä, josta tuodaan työaikatietoja, lisää myös palkansaajanumero, joka vastaa työaikaseurantajärjestelmän numeroa. Ennakon velkatili voidaan jättää ennalleen. Palkkalaskelman toimitustapa voidaan valita tästä vetopalkista. Jos palkkalaskelmalle on tarve antaa lisää infoa, voidaan tähän lisätä teksti, joka näkyy kyseisen henkilön palkkalaskelmalla. Seuraavaksi meillä on kommenttikenttä. Tämä on tarkoitettu palkanlaskijan omiin muistiinpanoihin, ja tämä kenttä ei näy palkansaajalle tai muille käyttäjille. Seuraavaksi määrittelemme vuosilomatiedot. Ensimmäisenä valitaan lomapäivien kertymäsääntö. Ja valitaan täältä vuosilomalain mukainen kertymä. Kertymä päättelee henkilön työhöntulopäivästä, onko vuosilomalain mukainen kertymä 2 vai 2,5 päivää. Jos henkilöllä on prosentuaalinen lomalaskenta, lisätään tähän kenttään lomaprosentti. Tämä toimii samalla tavoin kuin tuo lomapäivien kertyminen, eli sieltä katsotaan henkilön työsuhteen alkupäivästä, onko kertymäprosentti 9 vai 11,5. Määritä henkilölle se lomalaskentatapa, johon hän kuuluu. Tarvittaessa voit määrittää työssäoloehdon, jos työaikaa seurataan päivätasolla NetVisorissa. Jos henkilö kirjaa työaikaa NetVisoriin ja hänellä on liukuva työaika, määritellään tähän liukuman seurannan aloituspäivä sekä mahdollinen alkusaldo. Seuraavaksi meille tulee tilityspisteet, jossa käsittelemme henkilön vakuutukset tai vakuutuskäsittelyt. Tilityspisteellä henkilö määritellään oletuksena työlin alaiseksi työntekijäksi. Työl- ja työttömyysvakuutuskenttiin tulee automaattinen käsittely, jonka perusteella määritellään henkilöltä perittävät työl- ja työttömyysvakuutusmaksuprosentit. Järjestelmä päättelee automaattisesti henkilön henkilötunnuksesta, mitä prosenttia käytetään, ja osaa sen myös päivittää. Henkilö liitetään myös tapaturma- ja ryhmähenkivakuutusmaksu tilityspisteille, sivukulujen jaksotusten käsittelyä varten sekä tulorekisteriä varten. Palkansaajan lisätiedot valitaan siinä tapauksessa, että jokin noista ehdoista täyttyy ja lisätieto tarvitaan tulorekisteriä varten. Palkansaajalle tulee laittaa palkat-palvelu päälle siinä vaiheessa, kun palkanlaskenta kyseisen henkilön kohdalta alkaa. Huomioittahan, että veloitus lähtee heti siitä hetkestä voimaan, kun tuo rasti laitetaan päälle.
Jos yrityksessä halutaan seurata koulutustietoja, voi kenttään täyttää tarvittavat tiedot. Työsuhteelle määritellään työsuhteen alkamispäivämäärä. Jos henkilö on siirtynyt vanhana työntekijänä toisesta yrityksestä kyseiseen yritykseen, laitetaan yhtäjaksoisen työsuhteen alkupäivämäärään ensimmäisen työsuhteen alkupäivämäärä. Ammattinimikekenttään annetaan ammattinimike sanallisena. Ammattiluokkakenttään lisätään Tilastokeskuksen vaatima koodi. Koodia voi lähteä kirjoittamaan numeerisesti tai sitten ihan tekstinä, jos luokka on näin tiedossa. Palkkauksen muoto kannattaa tuonne määritellä. Samoin työsuhdetietoihin, onko työsuhde toistaiseksi voimassa oleva vai määräaikainen. Ja työsuhteen tyyppi. Ja täältä pääsemme määrittelemään työehtosopimuksen. Ja tämä hakukenttä toimii samalla tavoin, eli tähän voi lähteä kirjoittamaan työehtosopimuksen nimeä tai sitten lähteä hakemaan koodilla. Säännölliseen työaikaan määritellään viikoittainen työaika. Jos henkilöllä on vapaa käyttöetuauto, määritellään tähän autoetuauton käyttöönottovuosi tulorekisteriä varten. Ja jos työsuhde on määräaikainen, voidaan tähän määritellä jo työsuhteen päättymispäivän määrä. Painetaan valintaa Luo uusi palkansaaja. Nyt palkansaaja on tallentunut järjestelmään. Ja samalla tämä perustietokortti hieman supistui. Eli tässä ei enää ole työsuhdetietoja näkyvillä tässä etusivulla, vaan ne löytyy nyt tuolta ylhäältä kohdasta työsuhteet. Ja klikkaamalla tuota ammattinimikettä pääsette porautumaan tietoihin. Seuraavaksi lisäämme palkansaajalle verokortin. Klikkaamme kohtaa verokortit ja lähdemme syöttämään verokortin tietoja. Verokortille voi tehdä tarvittavat tarkennukset, jos nämä ehdot täyttyvät. Ja verokortin tyypin voi valita tarvittaessa tuolta vetopalkin takaa. Tulorajaan vaikuttavat ansiot täytettäisiin siinä tapauksessa, että palkanlaskenta siirtyy toisesta järjestelmästä NetVisor-palkanlaskentaan ja halutaan ilmoittaa jo verokortilla käytetty ansio. Tallennetaan tämä. Ja viimeiseksi käymme lisäämässä kiinteät palkkaperusteet. Otetaan palkat ja palkkaperusteiden hallinta. Ja täällä pääsemme lisäämään sitten kiinteät palkkatiedot valitsemalla sarakkeen, mihin tieto viedään. Ja tänne voi viedä useampia arvoja tarvittaessa. Ja tallennetaan. Nyt olet perustanut palkansaajan NetVisoriin tarvittavin ohjaustiedoin.